Terve, mun nimi on Meeri Koutaniemi. Mä oon Koska olen tyttö -näyttelyn valokuvaaja. Mä olin juuri Nigerissä kuvaamassa malilaisia pakolaisia viikon ajan. Näistä 6 tytöstä, kenet mä tapasin, niin löytyi paljon sellaista raskasta ja vaikeaa, mikä liittyi menneisyyteen ja myöskin tähän pakolaisuuteen, mutta monella oli myös aika toiveikas suhtautuminen tulevaisuuteen. Ja esimerkiksi Safarau, niin hän oli nuori äiti, saanut vuosi sitten oman esikoisensa. Ja hän eli sen takia aika lailla oman telttansa sisällä, että leirillä oli aika paheksuva suhtautuminen semmoiseen naiseen, joka oli saanut lapsen avioliiton ulkopuolella. Meidän tulee nähdä se koko tunneskaala, mikä näillä tytöillä on. Ja meidän tulee keskittyä nimenomaan siihen potentiaaliin ja siihen heidän tahtoonsa vaikuttaa omaan asemansa ja elämänsä. Ja se on semmoinen asia, mikä ei aina näy sen raskauden ja surun alta, mutta se on siellä niin kuin jopa kirkkaampana ja voimakkaampana kuin se ilmeisin taso. Tervetuloa tänne Sanomataloon tutustumaan näyttelyyn ja siihen, kuinka Plan auttaa lapsia ja nuoria ympäri maailmaa.